Se on niin, että se tulee kanssa epeä leikkiä. Niitä tulitikkuleikkejä on nähty, kun niitä menneet ne talot ja kaikki. En vai see. Do not play the matches. Oli se valettakin mikä palo, kun siellä lapset tulitikulla meni leikkimään, niin voi kauhea paikka, kun se palo nopii. Ja ne lehmät, kun ne huuti siellä. Kyllä se oli niin kamala. Kyllä minä sanoin, että ne tulitikkuleikit pitti jätty. Onko sinä miettinyt, mitä sinä rupeat tekemään? Kai sinä tänne kylilliset asuu. Ei sitä sinne kaupunkiin kannata mennä, siellä ei kuule mitään. Hömpötyksiä on vaan. Eikä siellä niitä töitäkään oo. Ne vaan sanoo, että sinne töitä, vaan ei. Aha, siellä haki jotakin niin paljon, että aha, sinne töitä saa. Minä sanon, että jää vaan tänne se etimorsia ei. You have some water, she talks a lot. I don't know if you can read the text. Yes, I have to open the screen on my camcorder. Yes, I think you can read it. Minä olen ainakin 78 kesää ollut Suomessa ja ei kyllä tuli sijaakaan lähtiä mihinkään hundrikyksiä. Ne on se vähän nyt aina ollutkin semmosia meneviä sorttia. Ihme, että on vaan täällä kylillä viittynyt asunnot. Yes. Minäkään ei sitä ääkys tullut sieltä Epsoniasta, vaan mihin ne meni. Kyllä ne on ollut siellä kauan. Mikähän sillä on, kun ei Suomen kesää kelpoa. We have a little bit stress, so we can smoke cigarettes. Minä olen ainakin 78 kesää ollut Suomessa ja ei kyllä tulisi vielä aikaa lähteä mihinkään hömpötyksiin. Hän ei osu vaahan aina ollutkin semmosia meneviä sorttia. Ihme, että ovat täällä kylillä viihtynyt asunna kuitenkin. Joo, näin. Se on niin, että se tulee kanssa epeä leikkiä. Niin että tulitikkuleikkejä on nähty, kun niitä menneet ne talot ja kaikki. Niinpä. Oli se navettakin mikä palo, kun siellä lapset tulitikulla meni leikkimään, niin voi kauhea paikka, kun se palo nopii. Ja ne lehmät, kun ne huuti siellä. Kyllä se oli niin kamala. Kyllä minä sanoin, että ne tulitikkuleikit pitti jätty. Ja siinä on sulle vähän rahaa, ota, kun sinä kuitenkin sitä tarvit. Yes, she need to give me the money. Niinpä. Okay, she have the money here. How much? 90. 90. That's barely cost, okay. Yes, let's drive back. That was not good, but maybe we get more money next time. Yes, so we need to get more diesel for this. That's dangerous.
kan nok sige, kan nok sige den from behind. Not start to pull this cowry. Yes, I think you will die if you have a rally car hit shot, I think. Here, but you cannot do that. You need to look this rally cars. Oh, I think I can hear some sounds. Not do that again, we not drive here when we have a rally. That's not good to do. But we can sail to the city and get some fuel or diesel. But I don't know how much that costs. The problem is, if there's more than 200 something, you cannot pay. Okay, I can look at that when we do the diesel. We can maybe see how much money it is. Yes, of course, we should not die here. Oops. This camcorder is out of power. Yes, the camcorder is flashing. Yes, the camcorder is flashing, but I need to drive home and save the game. So, No. Don't go to the... Yes, I just drive home and save the game. I think I'll try American Truck Simulator tonight. I'm not sure, I don't know, because I really this game will give you a lot of problems. But maybe I'll be back tonight. I don't know, I'll think about what I do, because
Yes, I need to sail to the sea in my boat with a jerry can to get the diesel. And then I need to get back and put it in my tractor. And then we have to wait for the woodman to call. Then we can do the fish. I can grill the fish. And I need to get the land from the hut on the island. Because if I cannot pay my electricity bill, we need to get that land. But we can maybe do that tonight. Maybe we should do that tonight. I'll think about that. So what I do now, I just drive back to the house, save again and exit. And we don't have power enough on the camcorder to record that. But I should not do that drive to this grandma, because we have so little fuel left. But I think we have fuel enough to drive to the woodman from the home, but maybe not to get back. But then if you have the money and you die, I have the moped. It's something about that I was thinking. But now the grandma can call again later and give a new job. And she maybe pays more than 90. So I will drive straight home, save the game and exit. That's all that will be happening. Maybe go back and play tonight. Then I can drive American Truck Simulator tomorrow.